tänään me vastataan roll-upseen. Ja nämä on tällaisia vähän erikoisempia. Ja nämä on siis sateenkaaren värisiä. Mistä sä sen tiedät? Serinoisusta. Joku tos lukee. Ai niitä lukee siis. Ja nyt me avataan. Täällä on silmämuna. Oh my god. Kato, tuossa on joku timantti. Ottakaa, ette näe. Tuossa. Tää, mitä? Tuossa kamerassa näkyy paremmin. Tuossa on 2 jotain. Ja tuolla on joku. Mikä joku? Joku juttu. Joku juttu. Tää on värikäs, tää on outo, tää on värikäs. Täällä on hymynaama. Mä en tiedä, onks mulla hymynaamaa. Laita se sinne muutamia lautasella kiinni. Emplalla on vielä vähän. Tää jäi lautasella. Lätty. Sitten tulee jäätelöä. Jäätelö! Mulla on täällä joku timantti, joku kenkä ja sellainen tällainen merkki. Ja sitten, mikä toi on? Peliohjain. Mä katson mitä mulla on silmä. Sitten mulla on toi hymynaama, kuulokkeet. Mikä toi on? Kieli näyttäis. Kieli ja sitten mulla on sateenkaari. Mä en osaa laittaa. Sä saat ottaa mulle kiinni. Mullekin. Joo, siinä. Sä saat ottaa tällä kertaa videolle. Vai sillä lailla. Sun kädet vaan. Apua. Ole hyvä. En minä osaa sen kummemmin. Sä nostat vaan tänne päälle. Ei tää jäätyy. Niin se kuuluukin jäätyy. Ei tää vielä kuulu jäätyy. Ei se oo pyrkinyt vielä jäänyt. Ei niin. Ei se oo kieli kiinnikään. Mä laitan tästä. Joo, kannattaa laittaa näitä muovit päälle, koska se jää muuten lautasella kiinni. Miten minä saan tän? Tää nyt meni kyllä aikaa sössi. Katokin meni tuolla. Kato. Noin. Oho, tää jäätynyt jo. On. Mulla ei oo vielä. Tulla jäätynyt. Mulla ei oo vielä jäätynyt. Ei. Koska tää on vähän tällainen. Onko hyvä? Mä haluun seuraavaksi maistaa sinistä. Mä voi jäätyä. Niin. Tää on varmaan jo jäätynyt. On. Tää on niin hyvää. Tää on siis punaista värikästä. Ja me mentiin tää värikäs, että tää on sinistä. Kommentoikaa, oletteko maistanut? Tää on niin hyvää. Tää jätki voi nulla. Mun sormet jää kiinni tähän. Tää on niin hyvää. Oi vittu. Lainatko paprua? Mulla tippui syliin jäätelöä. Juu. Jihoo! Mä tanssin, kun tää on niin hyvä. Mä en edes tiedä, mitä mä tanssin hyvää. Mä tanssin hyvää. Noin, sit syödään. Muistakaa tehdä kanavaa ja tykkää videosta ja moikka! Joo, ja tilatkaa mun kanava, eli Empla. Mun kanava. Ja ton. Tykätkää videosta ja tilatkaa kanavaa ja moikka! Moi moi!